ollaan. Tervetuloa taas kaikille urheilukoulun live-treeneihin. Hyvää vappua kaikille. Onneksi olet löytänyt paikalle, vaikka onkin vappuaatto. Kiva, että tulit treenaamaan meidän kanssa. Mä olin siis Katri ja sitten täällä on Inka myös. Moi! Ja tänään meillä on teemana tasapaino meidän treeneissä. Eikö vain? Hyvä. Aloitanko lämmittelemään? Oh. Aloitellaan sillä tutulla, mikä tehtiin jo kerran aikaisemminkin. Eli lähdetään, tai ainakin niille, jotka aikaisemmin ollut mukana. Eli lähdetään metsäretkelle. Lähdettiin kävelemään. Meillä oli kiviä, puita, tunneleita ja vesistöjä. Muistetaankohan me, miten ne meni? Katsotaan, miten meni. Lähdetään, älkää. No, nätti aurinkoinen keli. Voidaan kuvitella. Ulkona ei ehkä ihan ollut, mutta meidän mettä saa aina aurinkoista. Linnut laulaa. Hyvä. Kivi! Ai niin, piti hypätä. Puu! Kivi! Mustikoita! Poimitaan paljon mustikoita. Poimitaan. Kyllä! Mitäs sitten puu tulee? Tunneli! Eli mentiin alas, ettei pää kolahaa. Ihan matalana. Samaan aikaan eteenpäin. Hyvä, etunneli loppuu. Oi, sit tulee joki, mikä pitää yrittää. Otettiin reppu selkeälle, otettiin reppu ylös, ettei tavarat kastu. Hyvä. Hirveen vuolas jopi hidasta tää eteneminen täällä. Jes, päästi yli, reppu takas. Ainakin reppu pysyy kuivana. Jep, muusta esitettiin. Siinä tuli vähän nälkä, tuolla olisi taas vähän marjoja. Otetaan sieltä matkaa. Kunnon kourat. Toiselta puolelta kans. Kivi. Puu. Tulee lämmin. Tulee ainakin. Kannattaa peukkuu, jos ne. Vieläkö meillä on jotain esteitä jäljellä? Saa ainakin. Puu. Ja toinen. Ja kolmas. Aha. Up. Kivi. Hyvä. Sitten tuolla alkaa häämättää taas kotipiha. Tai jos purtti kotiin. Kumpi aika perillä? No niin. N, Y, T, N. Yes. Ja päästiin. Hyvä. Toivottavasti tuli vähän lämmin. Tarvitaan vettä, jos sulla on vesipullo siinä lähellä. Hyvä. Aloitetaan semmosilla niin kutsutuilla dynaamisilla tasapainoilla. Ja sitten lopuksi tehdään niitä sanottuja staattisia. Eli staattiset on semmosia, että yritetään pysyä paikallaan samassa asennossa mahdollisimman pitkään. Ja ne dynaamiset on semmosia, mitä me tarvitaan yleisurheilussa tosi paljon. Esimerkiksi kun juostaan aitoja, niin jos sulla ei ole hyvä tasapaino ja sä tulet sieltä aidalta alas, niin sä voit mennä ihan mukkelismakkelis. Mut sit kun sulla on hyvä tasapaino, sä tulet sieltä aidalta sujuvasti alas ja pääset jatkamaan nopeasti seuraavalle. Siinä on yksi esimerkki. Niitä on aika monta muutakin. Yes. Eli nyt voit kuvitella eteesi jonkun viivan. Ei oo pakko, voit hyppää myös paikalla. Eli tehdään aina hyppy ja yritetään tulla tasapainoon alas. Tarkoittaa sitä, että kun sä tulet alas, polvet, varpaat ottaa samaan suuntaan, ei heijata tällä viisiin, vaan tullaan alas. Hypätään ensin ihan etuperin suuntaan. Eli otat pikkasen tilaa siihen eteen ja hyppäät. Ihan pieni hyppy riittää, mutta silleen tulisit mahdollisimman paikalle ja en sinne alas. Kahdella jalalla. Joo. Ihan koetat päästä niin, että et yhtään liiku siellä, kun tuut alas. Ehkä vielä muutama. Tehdään vaan pari. Tää on meidän hyvä aloitus. Sitten otetaan vähän haastetta mukaan. Yksi vielä. Yes. Sittenhän niin, että se hyppy aikana pyörähdetään ensin 90 astetta. Eli kun mä hyppään, niin mä käännän nenän tonne päin. Eli vähän niin kuin yksi neljäsosa kierrosta. Mm. Ja voit kokeilla molempiin suuntiin sitä pyörähtämistä. Ja
johonkin tonne päin. Eli puolikas kierros ympäri. Samaan aikaan kun hyppäät ja edelleen ihan paikalle liikkumatta alas. Eli puolikas kierros ympäri hypyaika. Aha. Wow! Noniin. Vähän heilu mulla. Missä jo? Kokeile kumpaankin suuntaan hypätä, eli älä koko ajan hyppää samaa kautta ympäri. Tehdään vielä. Puolikas kierros ympäri. Oli täällä kolesterolista tarvikkeita kiinni. Hyvä, voit tehdä vielä yhden. Hienosti menee ainakin siellä, kellä on kamera päällä. Kyllä. Otanko vielä lisää haastetta mukaan? Onnistuisiko koko kierros? Kokeillaan. Niin kokonainen kierros sen hypyaikana ympäri. Ja sitten vielä se, että tulisit ihan paikalleen tasapainoon sinne. Katsotaan, onnistunko mä. Ui, wow, ihan vähän melkein. Joo. Joo, kokeillaan uudestaan. Toiseen suuntaan. Se oli vähän parempi. Joo. Sulla meni kyllä paremmin nyt tää homma. Katsotaan, meneekö toiseen suuntaan. Ui! Se tuli vähän reunalle. Yes. Mut voi olla toisen suuntaan vähän hankalampi, mutta se ei haittaa. Mm. Tein vaan vuorotellen kummankin suunnan kautta ympäri. Ja las vielä. Tää oli kyllä aika hankala. Ui! Mä en ainakaan päässyt ihan paikalleni. Se meni paremmin. Hyvä. Sitten palataan siihen ensimmäiseen. Mutta nyt tullaan alas yhdelle jalalle. Eli kun hyppäät, tulet yhdelle jalalle alas. Ja taas yritetään olla heiluttaa. Pieni hyppy siihen eteen. Ja kokeile molemmat jalat. Ja voit täältä tasajalkaan lähteä, mutta alastuut yhdelle jalalle. Ihan heilumatta. Voit ottaa kiintopisteen, mihin tuijotat. Helpommin pysyä pystyssä. Ei tarvi olla iso hyppy, vaan keskitytään nyt siihen alastuloon, että tulisit ihan paikalleen tasapainoon sinne alas. Saattaisikohan me lisätä vähän kierroksia? Kokeillaan. Aloitetaan taas sillä ensimmäisellä. Eli nenä kääntyy eestä tuonne sivulle. 1/4 kierros. Samaan aikaan kun hyppäät, ilmassa käy. Tää ei mulla ainakin selkeästi hankalampi kuin toi ensimmäinen versio. Joo. Mä ajattelin, ei ole eilekään ihan helppoja juttuja. Aina sitten kun mietitään tälle, että minäkin heitän keihästä kilpaa. Se on kuitenkin aika olennaista siinä loppuvaiheessa, että pysytään pystyssä eikä mennä nuriin. Vaikka sekin on joillakin tapana. Mä vielä yhden kerran hyppäät. Kato! Nois! Hyvä! Inkalit kehittyy tän sessio aikana. Sitten taas pikkasen lisää haastetta. Mennäänkö puolikas kierros taas ympäri. Edelleen tuut yhdelle jalalle alas, ponnistat sieltä aluksi kahdelta jalalta ja puolikkaan kierros. Oho! Tää on kyllä oikeesti jo hankalampi. Katsotaan, miten me mahutaan täällä meitä. Taas muistat vaihtaa vastuun jalkaa, kuin sitten myös sitä suuntaa, minkä kautta hyppää. Eikö ennen meillä oli puolikas menossa? Mä tein 1/4. Uskalletaankohan me kokeilla koko kierrosta tästä? Käykö meille köpeellisesti? Kokeillaan. Vähän pitää olla haastetta. Eli koko kierros ja yhdelle jalalle. Noniin. Nyt pitää keskittyä ihan munkin. Aika hyvä! Yes! Tehdään toiseen suuntaan. Toinen suunta eri jalka olikin heti vaikeampi. Mitäs
sulla lähtee. Katsotaan. Ei kovin vahvasti. Katsotaan täällä. Eikö mihin kumman kautta on mennyt? Nyt se pelottaa täällä meidän pakkuksessa, kun mä teen täällä. Tää on oikeesti hankala. Es. Joo, ehkä mä jatkan tuon harjoittelusta myöhemmin. Hyvä. Palataan kahdelle jalalle. Ja siihen eteenpäin hyppyy. Mut nyt laitetaan silmät kiinni. Eli tämä homma. Ensin silmät kiinni. Hyppy. Tasapaino. Ja nyt sä oot tullut kahdelle jalalle myös alas. Haastetta tuli siitä, että laitat silmät kiinni. Ja koetat päästä alas ihan paikalles tasapainoon. Ei saisi heilua yhtään. Eli yksi aisti pois pelistä, kun meillä on silmät kiinni. Ja taas ihan pieni hyppy siihen eteen riitti. Yes. Ja sitten taas kierroksen mukaan. Ensin neljäs. Ja edelleen silmät kiinni. Mä en kyllä painu edes suoraan eteenpäin, mä menin yli sen. Eli yksi neljäsosa kierros. Taas muistat tehdä kumpaankin suuntaan. Silmät kiinni. Hyvä, hienosti menee. Sitten laitetaanko lisää haastetta? Kokeillaan. Kahdella jalalla ainakin. Yhdellä jalalla nää, voidaan mennä nää silmät kiinni. Kyllä aika vaikeaks, mutta tämän kaksi ainakin voitais kokeilla. Eli puolikas kierros. Silmät kiinni kahdella jalalla. Sä pitää jo vähän miettiä sitäkin, mikä on puolikas kierros, kun sä et näe sitä itse. Jep. Ihan paikalleen alas. Muista taas tehdä kummankin suunnan kautta, ettei tee koko ajan samoin päin. Eli jos eka kerran menit tuolta kautta, niin toisen kerran menet tuolta kautta ympäri. Joo, vielä yksi. Ei, kato, taas meni yli. Vaikeata taas sinutkin tuohon. Hyvä. Meneekö kierros? Kokeillaanko? Aa. Silmät kiinni, kahdella jalalla, kokonainen kierros ympäri. Hyvä, Inka! Yes! Kato, meni vielä kierros! Ei mennyt yli eikä ali. Meni ihan ihan paikalle alas, se oli hieno. Okei, okay, taas kotonenkin. Eli kokonainen kierros. Aa. Ui, tää heiluu. Aa. Ai, kato, siellä meni aika hyvin jo. Mulla alkaa olla vähän... Meneekö pääsikas? Vähän pyörällä. Joo. Mä palataan sitten taas siihen suoraan hyppyyn. Mut nyt mennään yhdellä jalalla silmät kiinni. Eli silmät kiinni ja yhdellä jalalla. Suoraan pieni hyppy siihen eteen. Ja teetään taas molemmat jalat. Nyt oli kaikki mahdolliset, oli yhdellä jalalla, silmät kiinni. Kyllä. Kaikki haasteet. Kyllä te uskallin, että mä tästä lähteä pyörimään, kun noin on parempia kuin minä. Kokeillaanko se yksi neljäsosa kierros? Kokeillaan se. Eli silmät kiinni, yhdellä jalalla alas, yksi neljäsosa kierros. Muista vaihdella myös jalkaa, mille tuut alas. Mä oon tällä silmät kiinni, niin kohta varmaan otan niitä toiseen. Molemmilla punaiset poskia puhutastaan kädellä. Joo, nyt vaan hankala.
mukaan. Kyllä. Ja heti kun se ottaa vähän kierrettä mukaan, niin sen saa pysähtymään. Niin se on. Jep. Näitäkin on helppo reenata kotona sadepäivinä ja muuta, kun ei tarvitse ulos mennä. Niin. Kyllä, ja haastetta saa sitten just ottaa jonkun aistin pois pelistä ja lisää vähän kierroksia. Voi koittaa kotona vaikka tehdä puolitoista kierrosta, oli yksi, ja siihen vielä puolikas lisää. Se on jo aika kova. Joo, ei kokeilla sitä nyt. Ei varmaan osattaisi näyttää sitä. Hyvä. Sitten otetaan pari semmoista vähän isompaa hyppyä tasapainoa. Joo. Otetaan vähän tämän treenin ehkä rankin osuus seuraavaksi. Kerropa sä, mä otan kengät. Eli tehdään luisteluloikkia. Sen jälkeen myös niin kutsuttuja kirppuhyppyjä. Luisteluloikat menee niin, toivottavasti sulla on ihan vähän siinä tilaa, tee silleen miten mahut tekemään. Eli menisit toiselle jalalle seisomaan. Ja täältä ponnistettais nyt sitten tämän vapaa-jalan puolen tänne sivulle. Tällaisia, vähän kuin luistelisit tällaisia isoja loikkia puolelta toiselle. Koitat aina täälläkin löytää sen tasapainon, kun tuut alas. Hyvä. Tee vaan mahdollisimman isoja pomppuja. Ui. Ja jos mahdollista, niin silleen, että tämä vapaa-jalka pysyisi aina ilmassa. Jos ei, niin sit voit käyttää sen myös tuolla maassa. Hyvä. Tehdään vielä kaksi. Ja viimeinen. Yes. Hyvä. Toinen liike. Kirppuhypyt. Eli laitan jalat tällä viisin peräkkäin. Mennään alas. Ja sitten, saisinko mennä tätä hidastettuna? Hypätään ylös. Ja käytetään molemmat jalat tuolla takapuolessa. Eli näyttää tältä. Niin koitat saada molemmat kantapäät. Kantapää oli täällä, niin tonne petkuun kiinni. Samalla ponnistettua mahdollisimman korkealle. Eli jalat pysyy koko ajan samoin päin. Toinen oli vähän eessä ja toinen takana. Tehdään vaikka 5 kertaa näin päin. Sitten vaihdetaan koite toiste päin. Ja tehdään 5 myös näin päin. Eli alhaalta hopp! Mahdollisimman isoja pomppuja. Kantapäät peppuun. Hyvä, tehkää vaan, hienosti menee. Voit itse laskea sen 5. Sitten kun se on tehty, niin voi vähän ravistella jalkoja. Joo. Et taisko me kumpikin vielä toisen kerran? Otetaan toinen rundi. Eli meillä oli ihan ensin ne luisteluloikat. Voit kokeilla niitä, et käytä sitä taimaista jalkaa ollenkaan siellä maassa, vaan voit koko ajan pysyä siinä tasapainossa. Joo. Puolelta toisille, vähän niin kuin tämmöistä siksakkia loikkisit. Isoja luisteluloikkia. Aina päästä mahdollisimman pitkälle sinne sivulle. Hyvä. Tehdään vielä yksi. Noin. Hyvä, toivottavasti vähän tuntuu jaloissa. No, ravistaa ihan pikkusen. Sitten laitetaan ne silat peräkkäin. Ja tehdään taas 5 kertaa näin päin. Ja 5 kertaa näin päin. Saat päättää kumpi alkaa ensi edessä ja kumpi takana. Sitten vaan sieltä ponnistuksia ylös ja kantapäitä kohti peppua. Lasket itse sen 5. Ja sen jälkeen vaihdat jalat toisin päin. Sinne korkealle. Hyvä Inka. Vähän alkoi toi hyppyjen korkeus laskea tossa. Joo, koetat päästä joka pompulla siellä kotona mahdollisimman korkealle. Sitten taas ravistelut, kun ne on tehnyt, ja tässä välissä voit hörpätä vettä, jos on siinä lähellä. Ei tarvii lähteä hakemaan, jos ei oo 10 minuuttia enää, niin jaksat sen aikaa. Hyvä, nyt on vähän nostettu sykettäkin välissä. Niin palataan vielä niihin tasapainojuttuihin. Ja nyt tehdään tähän loppuun semmosia enemmän staattisia tasapainoja. Eli ollaan paikallaan siellä ja koitetaan pysyä hetki siellä meidän asennossa. Ja
Mikäs mä eka osanto oli? Just olin kattovina, niin sitä... Niin mä ajattelin. Flamingo. Joo. Eli se on vähän niinku etureiden venytys. Saman puolen kädellä ja jalalla. Otat kiinni. Nappaa tuolta varpaista kiinni. Tätä olette varmaan aika moni tehnyt ennenkin. Reenissä. Koitetaan tässä pysyä vähän aikaa. Nyt hyvä vinkki on se, että otatte jonkun pisteen, joka ei liiku. Me ei olla hyvä piste, me liikutaan. Mutta esimerkiksi joku sohvan tai TV-tason jalka tai muu, joka pysyy paikallaan. Tuijotatte sitä, niin se helpottaa. Jep. Hyvä. Mites toisella jalalla? Toisen jalan varpaista kiinni. Aha. Keskittyä siihen, että pysyisit ihan paikallasi heilumatta. Hyvin menee. Taas muistat sen kiintopisteen, jos on hankalaa. Hyvä. Yes. Sitten seuraava. Tääkö seuraavaksi se, että tuotiin jalka tänne polven luokse. Eli toinen jalka suorana. Toinen jalka varpaat tonne polveen kiinni. Polvi on ylhäällä. Koitetaan pysyä tässä näin. Voit tuoda nyt kädet sivulle tai sitten pitää täällä ihan mitä haluat. Ui. Hyvä. Sitten toinen puoli. Ui. Mä luulin, että sä olit meistä parempi näissä. Joo, olen joskus ollut tanssia. En enää. Hyvä, vielä pysy hetken. Hyvä. Sitten. Vaaka olisi seuraava. Tämä äsken oli kukkovaaka, mutta sitten on se perinteinen vaaka. Eli tässä on laittaa kädet sivulle. Eli lähdetään kuvartumaan eteenpäin ja toinen jalka tulee tuonne saaksi. Voit mennä siihen asti, kun tuntuu, että se tasapaino pysyy. Jos pystyt olemaan täällä, hirveen hyvä. Mut ei tarvitse, eli menet siihen asti, mihin tuntuu hyvältä. Taas se kiintopiste voi olla hyvä apu. Ja koetat muistaa, pitää käännä penkäsivuttain. Näpä käännä. Täältä kummatkin jalat suorana, niin näytä penkäpolvi ei ole koukussa. Ei ole polvi koukussa, vaan ihan tikkusuorat. Polvet. Hyvä. Kokeile toisinpäin myös. Ja toisella jalalla. Katse voi olla sinne eteen. Vähinkö pysyy. Hyvä. Siinä oli. Kolme liikettä. Oliko meillä vielä joku? Meillä on vielä se X, mutta... Otetaan sitä. Mennään näillä. Joo. Ehditään sitten. Joo. Käydä meidän bonuksetkin läpi. Jep. Nyt jos sulla olisi joku pehmeä alusta siinä, joku taidontu pyyhe tai sohvatyyny. Meillä on tämmönen pehmeämpi patja. Ja sitten meillä on täällä tämmönen bosupallo. Joo. Tää onkin. Se on jo aika tosi vaikee, kyllä. Eli jos kotona joku tasapainolauta tai muuten, voit sit vaikka treenin jälkeen vielä kokeilla semmoisella, jos löytyy. Mut se tyyny tai pyyhe tai mikä tahansa vähän pehmeämpi alusta riittää nyt oikein hyvin. Eli lähdetään kokeilemaan näitä samoja liikkeitä sen pehmeämmän alustan päällä. Se pitäisi olla pikkasen hankalampaa. Katsotaan, miten me onnistutaan. Eli ensimmäinen oli tämä etureisivenytys. Niin nappasit sieltä varpaista kiinni. Katsotaan, pysynkö mä täällä. Taas muistat sen kiintopisteen, mihin tuijotat. Niin pysyt paremmin pystyssä. Tai sitten voit ottaa tukea jostakin. Hyvä. Ja tähän toinen jalka.
ei sillä aika tasolla. Kolmeen kiinni. Ja se ei haittaa, jos sä sieltä horjahdat. Sitten vaan uudestaan takaisin. Vähän pitääkin olla haastetta. Ui. Haluanko ikään no. Seuraavasti kenttään? No, voin mä kokeilla toisen jalan siinä. Katsotaan, mä oon yrittänyt vähän rajanata täällä tänä talvena, mutta katsotaan miten niin. Onnistuu, kun mä oon hetkeen tehnyt. Eli sit toisinpäin. Hyvä, pysy. Hyvä. Sitten, oliks meidän seuraavana se vaaka? Oli. Eli sitten vielä se vaaka. Toinen jalka oli suorana, toisen toit sinne taakse. Suoraksi kädet oli siellä sivulla. Ui. Nyt siellä pehmeän alustan päällä pitäisi olla vähän hankalampaa. Joutuu siellä jalkapohjan pienet lihakset töihin, kun tuu tasapainottelemaan siellä. Ja kaikki muut. Kaikki muut tukevat lihakset. Kyllä. Onnistuisikohan tässä. Katsotaan tuolla aikaista mittaa. Olisikohan pitänyt ottaa tää parempi jalka. Wii! Pysy mä ainakin 2 sekuntia. Sitten vaihda saakin siellä kotoinen jalka, jos vielä vaihtanut. Toinen jalka. Tai jos ehdit jo vaihtaa, niin voit kokeilla vielä uudelleen. Ui. Yes. Hyvä. Sitten meillä on pari minuuttia, otetaan vaan vielä haasteliike. Kyllä me otetaan taas päivän haaste. Elikkäs, sitä ei kyllä tehdä tällä näin. Joo. Voit ottaa sen pehmeän alustan nyt pois, tai sitten voit kokeilla kotona, jos haluat, niin suoraan sen päällä. Eli molemmilla käsillä jalasta kiinni, eikö se niin ollut? Joo. Ja sitten yritettiin saada tonne suoraksi. Jalka suoraksi sinne eteen. Ja sitten mahdollisimman korkealle. Mut jos se on siinä, niin sitten riittää, mutta jos saat, niin voit tuoda sen jalan korkealle. Silleen, että viet kummallakin kädellä sieltä varpaitten tai päkien takaa kiinni. Hyvä myös liikkuvuusharjoitusta. Joo. Takareidelle samalla tulee liikkuvuutta ja sitten tasapainoa. No, toinen jalka. Varpaitten tai päkien takaa kiinni ja sitten suoristat jalan. Hyvä tää kääntyminen tää. Koitatko se tasapainon käännöksiä jonkille? Ja taas voit kotona, jos haluat, niin kokeilla sen pehmeämmän alustan päälle, niin saat lisää haastetta. Oi, toi kyllä tuntuu. Ei kyllä. Vissiin pitäis takareisiä venytellä kaiken tän opiskelun jäljiltä. Joo. Tuota. Mut se on, tulee hyvä venytys samalla. Jep. Hyvä, sitten kello alkaa taas lähennellä puolta. Meidän tän päivän treenit alkaa olla purkissa. Jep. Ja ensi viikollahan me vielä nähdään. Ensi silloin on vielä kerta. Kyllä. Saa laittaa chattiin, jos on jotain toiveita viimeiselle kerralle. Kyllä. Ehditään ottaa niitä vielä huomioon tai muita kommentteja. Näin. Hyvä, mutta kiitos kaikille treenille.